No niin, nyt mä kävin postissa ja nyt päästään jännittää, mitä postista on tullut 3 kovaa pakettia. Joo, katsotaas miten tän saa auki. Mistä tän sais auki tän paketin? Kun tää on niin jämäkästi paketoitu tää paketti, niin... Mistä tän sais auki? Kun on tämmöset heppuset lelosakset, näillä saksilla ei tee hevon persettäkään, nää on niin lelut nää sakset, että ei mitään rajaa, on niin lelusakset, voi morjes kun on lelusakset. Jumalauta kun on lelusakset, saatana. Kun on niin lelusakset saatana. En mä jaksa hakea parempia, viittis tuhlata. Nää taittuu ihan tällaiseksi mutkana. Mä voisin taittaa nää tästä ihan paskaksi nää sakset, kun on niin leluset, että mä en viittis hakea. Ei viittis tuhlata tähän kunnon saksia, ei viittis tuhlata, ne pilaantuu, kun mä tuhlaan sakset ja keittiösaksia. Ei voi tuhlata tämmöinen paketin aukosivuun. Niin revitään sitä paketti vaan julmasti vaan paskaksi. Voimaa se täytyy olla pitää. Noniin. Aha, tais mennä kirjekin samalla paskaksi. En voi mitään, kun julmasti revitään kirje, niin se tais mennä kirje siinä samalla, mitä kirjeessä luki. Niin ei voi mitään. Mikähän tää on? Aha, joo. Menee varmaan roskiin. Tää on sellainen, että tää menee roskiin. Tää on naisille tarkoitettu. Tää on naisille tarkoitettu. Mä voin tän itse katsoa, mikä tää on, mutta... Joo, kyllä tää on naisille tarkoitettu. Hyvä yritys lähettää meikäläiselle tällaista muovimunaa, muoviplastikkikyrpää yrittää meikäläisen lähettää, niin kyllä varmasti on naisille tarkoitettu mieluummin kuin meikäläiselle, että roskiin. Kiitos, nyt vaan joku yrittää lähettää tänne päin tällaista dekodildoa meikäläiselle, kun sillä ei ole mitään virkaa täällä, että ei ole meikäläiselle käyttöä tällaisella, että kiitos nyt lahjoituksesta, että taisi mennä penkin alle sekin lahjoitus. Nauretaan vaan partaan sitä, haha, kun oli hauskaa trollausta. Kiitos, ei näyttäisi missään Vimeossakaan. Dekodildoa meikäläiselle, kun sillä ei ole mitään virkaa täällä, että ei ole meikäläisellä käyttöä tällaisella, että...